Kyllä on taustapiirre. Matu Lehtonen, ollaan täällä Lappeenrannan kisapuistossa, pelataan P15 Kemin Bandy Cupia. Minkälaiset fiilikset on Botnian organisaatiolle jäänyt tästä turnauksesta? No, kiitos kysymästä. Oikein hyvät fiilikset, että ollaan tämmöisellä vähän sekajoukkueella liikkeelle, tämmöisiä lappeenrantalaislähtöisiä isien poikia on täällä, että mutta ensimmäisen kerran on nähty niinku semmoista, että Botniallakin oikein niinku jokainen pelaaja osallistuu peliin ja pallokin kulkee, vaikka on tullut vähän takkiin tossa, mutta tosi tyytyväinen pitää olla siihen, että mahdollisimman moni on päässyt osallistumaan peliin. Se on hyvä ja mukavaa, että saatiin teidät mukaan tähän turnaukseen. Se on tärkeää, että ollaan harjoitusturnauksessa peleissä mukana. Miten itse näet, kun olet kuitenkin tuolta pohjoisesta kotosi, niin nyt nämä olosuhteet etelässä, tiettyjä ongelmia tekojäiden ja muiden kanssa? No joo, kyllähän olosuhteet meitä kiusaa tuossa, mutta häätyy olla ainakin Oulunkylässä tyytyväinen, että siellä on tehty hyvää työtä. Että siellä on kyllä lämpimistä keleistä huolimatta niin päästy hyvin jäille. Että, mutta muilla Helsingin kentillä on ollut pientä haastetta, mutta silloin meillä jos jäätä on, niin meidän pitäisi keksiä junioreille niin kuin muuta toimintaa, että saataisiin kauden mitta semmoiseksi riittävän pitkäksi. Ja herra Pekka Anttinen hoitaa loput. No kyllä näin voi sanoa. Hyvä, kiitos sulle ja tsemppiä vielä viimeisen pelin. Kiitoksia.